se ei ole pari kuvaista jäädä tärjää mun veri sisään. Ja se ei ole tullut mulle, joku kuuluksen perekonta. Kaikki metsä sitä niin ei näin. Mä tunnen sun isää yli 40 aastaa. Ja tunnistan, että tuo raana teva ei ole vaikka vain tekemistä. Ja tämä teva lapset on tälle ylökiin.